Jippo, terve! Ollut Insolla jonkun aikaa töissä ja tähän on sattunut kaikkia hauskoja juttuja vuosien varrella. Äsken kaunis perjantai-päivä. Ei ketään näitä päiviä. Ding, töissä. Ja sitten seuraavalle päivälle vähän mietiskeltiin ja päästettiin muutama porukka siitä vapaalle, että niin jäätiin sitten yhden kollegan ja yhden portsarin kanssa tonne yhden tunturin yökerhoon töihin. Ja ylläri pylläri niin lauantaina pämähti niin sanotusti tupa täyteen joku 4,5 henkeä. No ei mitään, sinne DJ paino minkä pysty painaa ja me painettiin myöskin minkä pysty painaa. Poke juoksee ees taas, me juostaan ees taas, vähän blokkia, vähän myyntiä, perussetit. Ja niin, ilta oli ehkä yksi parasta illoista kuitenkin ikinä. Meno oli eläimellinen, siis ihan helvetin hieno. Aamulla kipienä, ei työnteosta vaan sitten niin oli niin pirun hauskaa. Että jos sulla tämmönen meno maistuu, niin tuu käymään. Katsotaan.